Lokakuussa 2025 Google toi AI-moden eli tekoälytilan Suomeen. Tässä on kyseessä suurin muutos hakukoneiden historiassa yli 10 vuoteen. Nyt me ei enää kirjoiteta yksittäisiä hakusanoja Googleen, vaan me kysytään ja keskustellaan tekoälyn kanssa ja saadaan valmiita vastauksia tekoälyltä. Googlen AI-mode yhdistää tekoälyn, multimodaalisuuden ja tiedonhaun. Eli käytännössä hakukone kykenee ymmärtämään tekstiä, kuvaa, ääntä ja pystyy sen tiedon valossa vastaamaan kysymykseen, minkä käyttäjä esittää. Ja sen jälkeen se tarjoaa perustellun vastauksen lähteineen. Ja just tämä muuttaa kaiken hakukoneen näkyvyydessä. AI-mode ei enää listaa linkkejä, vaan antaa valmiita vastauksia. Tämän takia me ei enää tavoitella tiettyä hakutulossijoitusta, vaan me tavoitellaan sitä, että sun brändi, sun yritys löytyy tekoälyn suosituksista. Vain noin 14% AI-moden vastauksista on löytynyt aiemmin Googlen hakutulosten ensimmäiseltä sivulta. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että se perinteinen hakukoneoptimointi ei enää riitä. Voittavat yritykset rakentaa sellaista sisältöä, jonka tekoäly ymmärtää, se on selkeästi jäsenneltyä ja asiantuntevaa. Tekoälyhakujen aikana sisältöstrategia muuttuu. Yksittäisen sivun sijaan me rakennetaan sisältöteemoja, jotka linkittyy toisiinsa ja on selkeästi jäsenneltyjä. Tekoäly suosii lähteitä, jossa väite, perustelu, lähde, päivämäärä on selkeästi nähtävillä. Nyt uskottavuus mitataan tekoälyn silmissä, ei pelkästään ihmisten klikkauksissa. Tämä on se hetki, jolloin tarvitaan kumppani, joka ymmärtää tämän muutoksen ytimen. Kallio AI on kehittänyt Kaios-järjestelmän, joka auttaa yrityksiä pääsee tekoälyhakujen vastauksiin. Me kutsutaan tätä tekoälyoptimoinniksi, seuraavaksi evoluutioksi perinteisestä hakukoneoptimoinnista. Kaios-tekoälyjärjestelmä yhdistää 3 näkökulmaa. Liiketoimintastrategia ja data, eli tekoäly analysoi tavoitteet ja ostoaikeet. Toiseksi sisällön tuotanto. Kaios optimoi tuotetut sisällöt tekoälyn logiikkaan. Ja kolmanneksi jatkuva oppiminen. Järjestelmä mittaa, mihin yrityksen sisältö päätyy ja kehittää näkyvyyttä reaaliajassa. Kallio AI ei tarjoa vain teknologiaa, vaan me ollaan kumppani, joka auttaa yrityksiä menestyä tekoälyaikakaudella. Yhdessä pidämme huolen siitä, että tekoäly ei vaan löydä sun yritystä, vaan myös suosittelee sitä.